Meidän juo Davea Oi saatan. Tippu headsetti taas näppäimistä. Oi vittu. On koko ajan enemmän puhutaan. Kovin koira. Mikä? Ota nyt tuolta yteiseen. Noniin, kato tulee punainen piste ihan vitullista kyytiä kohta. Vitusta se tulee. Soksipallon se vittuu siitä. No sieltähän tulee. Mä kato. Missä ne shippi? Juutalainen. Niin. Niin. Spämmäkö nää invitejä saatana? Spämmää kohta lisää jos lyö. Tää vittua nää teet. Se näki! Se näki! Pysykää kaukana minusta ja mun tasku. Ota ruumit ja lähet. Ihan se voi käydä jossain muualla. Onko kiinni Eetu? Ei kun lähdetään nytten vittu ennen kuin täällä tulee yö. Vittu kun tuo jaksaa munkua, saatana. Vittu, on mulla kaikki mukaan. Turpa Mulla oli äsken kiinni. invitä nyt tulla vaan tää. Mitä toi kuulostaa hauskalta, kun tuon vedettiin kauemmas. Moaning. Kissa huutaa samalla. Oi oi. Vitu idiot. Onks toi bugi vaan ton päälle meni? Kokeile. Älä oikeesti. Elä. No sä voit varmaan ottaa sen. The door stuck. Well, well, well. Well, well, if it isn't